Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Huomenta. Nyt on Polestar talviajotapahtuman kakkospäivä lähes käyntiin ja tuolla pihalla jo latautuukin sitten meidän tämän päivän ajokki. Eli Polestar 1. Vähän tällaisella harvinaisemmalla Polestarilla, nimittäin tämä on Polestarin ensimmäinen, ei nyt sähköauto, mutta auto, hybridi, Polestar 1. Ja mä en yleensä näitä hybridejä testaile tai ajele, mutta nyt tällä kertaa, kun oli tällainen hieno mahdollisuus näin harvinaista autoa päästä kokeilemaan ja vielä näin kokeneen konkarin kyydissä, niin ei voinut vastustaa kiusausta, että nyt ollaan tässä Polestarin kyydissä, niin esitteletkö itsesi ja mitä sä teet työksesi? Joo, mä oon Veli-Matti Honkanen, mä oon tekniikan maailmassa hommissa. Tuottajan nimikkeellä vastaan aika pitkälti tuosta ajoneuvo- ja liikennesisällöstä siellä lehdessä. Ja oon tosiaan siellä ollut jo 90-luvulta saakka töissä, että jonkun verran näitä autoja tullut ajeltu. Joo. No nyt on ensipurasu saatu Polestar 1:stä, niin mikä se on, se ensipuras? No, siis tää on sisältähän tää on, kun tää hyppää, niin tää on ihan niinku Volvo S90 esimerkiksi. Tää on tehty ihan sille SPA-perusrakenteen näköiseksi autoksi, mutta sit kun tässä on erikoisempi tekniikka, että se polttomoottori ja 3 sähkömoottoria sitten, ja voimaa on se melkein 450 kilowattia, niin onhan tämä aika sanoisiko urheilullinen. Voimaa on niinku 7 kertaa liikaa näihin olosuhteisiin, mitä tässä nyt on. Ja onko se niin, että tässä on niinku takana 2 sähkömoottoria ja polttomoottori etupyörille ja sitten toinen tai 3 sähkömoottori? Joo, näin se menee. En mäkään nyt hirveän tarkkaan että tekniikkaa ulkoa muista, mutta 2 on tosiaan takana ja 3 sitten tuo edessä moottorin yhteydessä, että niiden yhteispelillä sitten mennään. Ja toi akku on sen kokoinen, että tässä on toi toimintamatka sähköllä, niin taitaa olla joku 120 kilometriä. Mutta sitten vastapainoksi toi tavaratila on sitten aika tommonen nimellinen. Se on kyllä aika nimellinen, että siellä on hienon näköistä sähköjohtoa, mutta tavaroille, en tiedä mahtuisiko golfbagi edes tuonne taakse. Joo, pitää olla vähän lyhempi driveri vissiin matkassa. Joo, tämähän on vähän tämmöinen niinku erikoismalli sillä lailla, koska tämä korirakenne on hiilikuitua ja tämä tosiaan tämä tosi pienenä sarjana, että on 500 kappaletta vuodessa tehty 3 vuoden aikana ja tämä valmistus on jo päättynyt, että tämä on tämmöinen aika keräilykappale sitten. Joo, ja valmistushan loppui siis viime vuonna, eikö se ollut? Joo, näin mun mielestä joo, että se viimeinen vuosi, kun sitä tehtiin. Eli voisi olettaa, että hinnat alkaa sitten nousemaan, kun ei enää saa näitä. Joo, niin sanotaan, oliko tämän hinta vissiin, tämä oli hinta Suomessakin joku 170 000 oli, ja muutamahan näitä on Suomessa, mutta aika kova tämä alusta. Kovalle tuntuu, mutta oliko tämä säädettävä tämä alusta? No ei se ainakaan sähköisesti tai ajotilojen mukaan ole, että tässä on varmaan samanlaiset iskarit kuin tuossa performance-paketissa tuossa 2, että pystyy manuaalisesti niitä säätämään, mutta ei tässä ajon aikana. Millaiselle kuluttajalle sä ajattelisit, että auto sopisi? No
joku, joka haluaa tota, ettei tule toista samanlaista nyt vastaan ja rahaa on sitten ylimääräistä, että tuskin näitä kukaan nyt viimeisillä rahoilla ostaa, niin. Ettei ole se ainoa auto ehkä. Niin. Mutta kaunis autohan tämä on kyllä. On tämä hieno, tosi linjakas. Hieno auto, joo, että hän oli, Volvohan esitteli tämmöisen aikanaan, niin kuin ennen kuin Polestar-merkkinen oli olemassa, niin tämmöisen kupeeversion tavallaan tästä S90:stä niin kuin ennen kuin sitä nykyistä S90:stä esiteltiin, niin tota, ne toi autonäyttely koemallin näyttämään, että miltä se voisi näyttää. Ja se oli tällainen kupea, se oli hyvin lähellä siis tätä, mikä tästä Polestar 1:stä tuli. Ja tämähän on Polestarin toimitusjohtaja, hän on Thomas Ingenlath, joka silloin toimi Volvon päämuotoilijana. Eli tämä design on niin kuin hyvin vahvassa roolissa tässä ollut, että tässä ympyrä sulkeutuu silloin. Joo. Jos sulla olisi nyt 160 000 ylimääräistä, niin hankkisitko tämän vai jonkun muun? No tota, niin miksei tavallaan, että tota noin, vähän niin kuin toi tonttimaa, mitä ei valmisteta enää, niin tietysti tämmöinen harvinainen auto, niin se nyt voisi nähdä sijoituksena sitten, niin. Että tota, ei tätä nyt ehkä käyttöautoksi sitten ottaisi, vaikka tämä ihan niin kuin ihan tavallaan oikea auto sinänsä on, mutta tuo käytännöllisyys on tavaratilaajat on aika olemattoman takapenkin vuoksi, niin ei ehkä nyt omaan käyttöön sitten niin. Istuisi. Kääntösäde ei ole ihan pieni mielestäni. No joo, mutta ei tämä nyt ihan kauhean mahdotonkaan. Niin. Onko se vielä se takaveto päälle? Mitäs nyt on? Aha, bensa lopussa. Aha, okei. Okay. Semmonenkin on mahdollista. Akku oli kuitenkin täynnä, kun me lähdettiin. En tiedä. On vähän hassu jotenkin tää auto. Joo. Joo, ehkä tää nyt ei oo parhaimmillaan täällä talvikelistä. No joo, ei. Minkälainen fiilis tästä välittyy sulle? Tämä on vähän semmoinen kahtalainen fiilis, että kun tämä koko sisätila on ihan Volvoa, mikä sinänsä niin kuin, ei nyt ole huono juttu tämmöisen niin kuin kuljettajan kannalta, että tämä toimii hyvin. Ja tuollainen urheilullinen, aika kova autohan tämä on. Niin. Pitäisi päästä vähän kokeilemaan vähän pitävämmän pinnalla. Okei, no mut mä kiitän haastattelusta ja kiitos, toivotan hyviä koeajon jatkoja sitten täällä Levin. Joo, kiitos. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit.